No niin, nyt me laitetaan näitä tuoreksi. Ensin tietenkin me pannaan tätä aivan ihanaa öljy ja sitten me laitetaan nämä vihannekset. Ai että mä tykkään, kun tässä tulee syötyä esimerkiksi näitä herneen palkoja. Mä en tiedä, missä. Sitten mä tänne soijaa vähän silppuun tätä sipulia. Ai että tulee muuten hyvä tuoksu ja kato sitten, kun mä oikein jo näen, miten näitä voi dippailla tuohon noin. Nyt mä jaan nämä lautaselle laitan nämä tietenkin. Sen sanon, että jos laittaa ihan pikkasen lisää tähän rasvaan, niin saa semmoisen aika rapsakan paistopinnan. Ja kato, kun me sitten me piilotetaan nämä kasvikset tuonne nukettien alle, ne tulee syötyä ihan huomaamatta. Kato, kun mä osaan dippailla näitä tänne soijasoossiin ja majoneessiinkin.